tackling mellan de båda. Här är situationen igen. Oj, det är klubban upp i ansiktet där för Malkin. Eller Malkin på finländaren. Det är alltså en crosschecking-situation. Och domarna, Bryggeman från Tyskland och så är det han som dömde Sverige igår, Keith Cavall från USA, som inte beivrar vare sig tacklingen eller crosscheckingen i ansiktet. Nej, Malkin ska ju åka. Puolen pelaaja näin saadaan kätiset toimimaan ja sitten tulee aika rajusti vedetään siinä Jormakka pystyyn ja kumpikaan näistä Hermanneista ei seuraa tilannetta. Kädet ovat pystyssä kuin Paavilla ja sitten taas seurustellaan. Nyt täytyy kyllä ihan katsoa mitä siinä Jormakka syötön jälkeen ja nyt tulee tilanne vielä uudestaan ja katsotaan ja tuomitaan vasta sitten näin ja aivan törkyinen taklaus ja nämä kaksi länsinaapurin Hermannia kumpikaan ei näe mitään. Sellainen, että sit lähtee ilmat pihalle ja näin poispäin, mutta silloin siinä ei tapahdu mitään niin dramaattista kuin tässä näin. Eli vastaliikkeessä niin toisen pää liikkuu toiseen vastakkaiseen suuntaan. Ja varmasti oli Lehterä ja painaa Jarkko Immosen liikkeelle. Immonen vastaan Denisov. Nyt pitäisi mennä vähän tiukalmaan jalolle. Sinne menee myöskin Olli Jokinen kaivamaan kiekkoa. Lehterä pitkää vaihtoa alla. Hän on minuutin pelannut ylivoimaa ja sitten tulee saman tien poikittaisesta mailasta 2 minuuttia. Maila 33-37. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tulee pehmeästi näitä, kyllä kun katsoo professorin ilmettä. Ja sitä vaan se Anissimo vetämään, Shirokov nappaa irtokiekko, Kontiola puolustaa kuitenkin vahvasti ja hyvin. Ja nyt pitää kiekko sitten oman joukkueen halussa ja no niin, arvatkaapas mitä nyt tapahtuu. Että nyt on vaikeuksia kyllä. Sergei Shirokov. Ja tietysti tässä nyt niin kuin sanottu, niin se on nyt varmasti tullut. Tämän perusteella kun katsoo, kun Immosen rangassa alkoi 33-37, niin maali syntyi 35-38. Silloin pitäisi Kontiolan päästä pois sieltä aitiosta. Eli se on selvä tuomarivirhe, mikä siinä tulee tässä tilanteessa. Ja siitä pois sieltä aitiosta. Eli se on selvä tuomarivirhe, mikä siinä tulee tässä tilanteessa. Ja siitä Erkka protestoi. Man ser ändå, som jag tror till 100%, att Schnarog sitter med luren i öra, walkie-talkien i handen och kommunicerar med ASS-tränaren i båset, garanterat, som man inte får göra hela tiden. Vi ser till och med den lilla micken där som man försöker ha på värsta FBI-sättet. Och jag tycker det är tråkigt att ryssarna respekterar vad man får göra och vad man inte får göra.